No tässä on Juha Päiväkodilta. Hei, semmoista soittelen, että teidän Joel ö, joi eilen kolme lasia maitoa täällä. Niin, Se, eli puolesta toista on so, omin päin meni ottamaan sieltä vielä puolitoista lasia lisää. Ja tiedät, mikä on tilanne Grönlannissa, jääkarhut? Mm, tästä on puhuttu ja, ja merempi. Niin, eli nyt tehdään niin kuin on sovittu, eli tämä oli 0.0.0.0.0.0. 0,1, 0, vielä yksi nolla sinne, niin hiiliekvalenttia, sen, sen siirrette sitten päiväkodin tilille. Mm. Ja, ja huomenna jo ole maitoa. Joo. No niin, kiva, hei.